tervetuloa ja Salon kotikatsomoistakin Helsingin Elävät Virrat seurakunnan Jumalan kohtaamisen iltaan. Mä haluan vähän kertoa, että mikä on Helsingin Elävät Virrat seurakunta. Jos sä suunnittelet, mietit meidän seurakuntaan liittymistä täällä tai kotikatsomoissa, mä sanon, että tää on turvallinen paikka sulle olla. Täällä Jeesus Kristus on Herra. Täällä ei ylistetä ihmistä, ei koroteta ihmistä. Täällä korotetaan yksin meidän rakasta Herramme Jeesusta Kristusta. Jeesus Kristus ja Jumalan sana on kaikessa meidän keskiössä. Joka tuntee minut ja Minnat tietää meidän palvelutyöstä alusta alkaen. Jeesus Kristus on meidän keskiössä kaikessa. Me seurataan, me rakastetaan Jeesusta, me seurataan koko elämällä Jeesusta. Me julistetaan ristin ja veren evankeliumia niin kuin se on kirjoitettu. Julistetaan Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu. Me ollaan saatu koko palvelutyöajan myös seurakuntana jatkuvasti positiivista palautetta myöskin siitä, että ihmiset tulee kiittää meitä siitä, että me julistetaan kirkasta ja puhdasta evankeliumia. Ja kirkastaa Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu. Ja meillä armo ja totuus kulkee käsi kädessä. Niin kuin Raamattu sanoo, Jeesus on täynnä armoa ja totuutta. Eräs Herran palvelija sanoi aikanaan kerran, että armo ilman totuutta luo kevytmielistä hengellisyyttä, eikä juurruta ihmisiä Kristukseen. Tänä päivänä me paljon kuullaan, että julistetaan pelkkää armoa, mutta totuutta ei uskalleta puhua. Ja silloin ihmiset ei vapaudu, silloin ihmiset ei ala eheytymään, silloin ihmiset pysyy siinä jumissa, missä ne on. Ja taas toisaalta, jos julistaa armoa ilman totuutta, niin se luo lakihenkisyyttä. Ja semmoista suorittamista ja toisten lyttäämistä ja lättäämistä. Mutta meillä armo ja totuus kulkee käsi kädessä. Koska Jeesus Kristus on meillä Herra. Siksi me julistetaan armoa ja totuutta. Ja me saadaan jatkuvasti palautetta myös siitä, että monet ihmiset sanonut, että he tulee tänne, ovesta astuu sisään ja kokee Jumalan läsnäolon. Ja moni on vielä sanonut, että he ei ole missään muualla. Tai joku on sanonut, että ei ole pitkiin aikoihin missään kokenut tällaista Jumalan hengen läsnäoloa. Se tulee siitä, kun Jeesus Kristus on meillä Herra. Ei ihminen, eikä mikään oppi. Kun monesti meillä vajaavasti ihmiset tehdään näin, että on sinänsä hyviä oppeja, mutta oppi voi käydä, on se sitten vaikka uskon oppi tai mitä tahansa oppeja, mitä tänä päivänä on, mitä painotetaan liikaa, niin se helposti käykin silleen, että se Jeesus on täällä, niin se oppi nouseekin tänne. Ja Jeesus Kristus jää silloin sivuosaan, koska se oppi nousee huomaamatta sinne. Ja silloin puhutaan vaan opista, julistetaan vaan sitä oppia. Ja sitten itse kuuntelee, että missä se Jeesus on. Silloin kun me julistetaan Jeesusta Kristusta ja annetaan Jeesuksen olla Herra, niin meidän myös opetukset on tasapainossa. Koska me ei julisteta mitään oppia muuta kuin Raamatun oppia. Sitä, mitä Jumalan sana sanoo. Me julistetaan sitä, mitä Herra meille julistetavaksi antaa. Rukouksissa. Eli tämä on turvallinen paikka sulle olla. Me ei täällä etsitä ihmeitä ja merkkejä, mutta tiedätkö mitä? Me etsitään Jeesusta Kristusta. Ja tiedätkö mitä Raamattu sanoo? Täällä Markuksen evankeliumin luvussa 16. Raamattu sanoo meille näin. Hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Jae 17, Markus 16, jae 17. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Me ei etsitä ihmeitä ja merkkejä. Me etsitään meidän Herramme Jeesusta Kristusta, hänen läheisyyttään. Yksi meidän tärkein tehtävä koko palvelutyön ajan on ollut johdattaa ihmisiä ja on koko ajan johdattaa ihmisiä Jeesuksen läheisyyteen. Kehottaa ihmisiä laittaa henkilökohtaiset rukouselämät, asiat kuntoon Herran kanssa.
kun Herra laittaa silloin meidän asiat kuntoon. Meidän tehtävä on ohjata ihmisiä ei meidän lähelle, vaan Herramme Jeesuksen Kristuksen lähelle ja Jeesuksen kautta Isän eteen. Se on meidän tehtävä. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsiin käärmeitä, jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja mitä? Ne tulevat terveiksi. Jeesus Kristus on antanut meille ylivertaisen nimensä ja voimansa käyttöön. Me ollaan nähty koko palvelutyön ajan, me ollaan nähty täällä tämän seurakunnan keskuudessa jatkuvasti sairaita on parantunut. Vangittuja on vapautunut monenlaisista kahleista, sisimmän siteistä kahleista. Lyhyessäkin ajassa monet ihmiset on päässeet valtavia harppauksia eteenpäin elämässään. Me ollaan nähnyt, että Jeesus parantaa sisimmän haavoja, parantaa fyysisesti. Jeesus vapauttaa vangittuja. Me ollaan ajetaan paljon ulos myös riivaajia Jeesuksen nimessä. Koska nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Ja koska Jeesus Kristus on täällä Herra, hän toimii, Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja myös totta kai hänen tekonsa ovat samat eilen, tänään ja iankaikkisesti. Että tämä on turvallinen paikka. Turvallinen seurakunta. Me ollaan vilpittömiä Herran palvelijoita, me rakastetaan Jeesusta Kristusta, me seurataan koko elämällä Jeesusta ja julistetaan tosiaan ristin veren evankeliumia, Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu. Me ei puhuta sitä monestikin, meillä voi olla saarna-aiheita, että ne ei miellytkään sitä korvasyyhyä. Mutta tiedätkö, totuus on tekevä teidät vapaiksi, sanoo Raamattu. Niin meidän täytyy julistaa sitä, mitä Herra antaa meille julistettavaksi. Ja totuus on semmoinen, se tekee vapaaksi, se monesti avaa ihmisten silmät ja monesti auttaa ihmistä vapautumaan, pääsemään eteenpäin omista sidoksista ja jumeista. Että näin. Tällainen on. Ja meidän seurakunnan tehtävä on myös profeetallisesti tuoda esiin sitä, mitä Herra haluaa meidän tuovan. Herra haluaa valmistaa ja varustaa seurakuntaansa tulevia päiviä varten. Hän antaa meille profeetallista sanaa, että meidänkin palvelutyön kautta omalta osaltamme uskovat voidaan olla valmiita siihen, mitä on tulevina päivinä tulossa. Me ollaan kaikkea sitä Jeesuksen astiana tulossa, myös siis valmistamassa ja varustamassa omalta osaltamme Kristuksen seurakuntaa tulevia päiviä varten. Herran tulemista varten, herätystä varten ja myös Karitsan häitä varten. Halleluja, jotka on tulossa. Kiitos Herralle. Ja näillä sanoilla. Tällainen on Helsingin Elävät Virrat seurakunta. Ja täällä tosiaan sanon, että täällä ei ole ihminen Herra, vaan Jeesus Kristus on täällä Herra. Ja me ollaan hänen auktoriteettinsa alla ja hänen rakkautensa hellässä huomassa. Halleluja. Saadaan nauttia Herran hyvyyttä ja siunauksia. Kiitos Jumalalle.